sellainen juttu, että nyt minua nyt pikkusen kyllä vituttaa taas, kuule nyt. Niin, mua vituttaa tällainen saatana vittuilu. Lopettakaa se vittuilu. Tai mä oon valmis menemään vaikka linnahan, jos mä suutun. Mä oon hullu silloin, kun mä suutun. Kyllä, alaerällä puhutaan, että mä oon pedofiili. Tuollaisia te puhutta, saatanan tyyrivät. Menkää tekin vittu töihin. Saatanan sosiaalipuolia. Saatana. Laittakaa vittu. Hei, sinä alajärveläinen Teemu, tule tänne, minä tulen sinun luoksesi kahville. Minä voin juoda kahvisi, ja jos saa käydä sun työnä, niin minä pussaan sinut sukkoja täyteen ja...